Moi! Mä viimeksi tein blogin eilen ja mä en kirjoittanut omaa nimeäni. En kirjoista vieläkään. Mutta mä laitoin itselleni tommosen nimimerkin kuin epävakaa persoona. Se kertoo sitten epävakaasta persoonallisuudesta ja no, välillä mä oon erilainen, välillä mä oon toisenlainen. Kaikki me ollaan eri seurassa erilaisia. Mäkin. Onko teillä koskaan semmoista fiilistä, että olette ihmisten ympäröiminä, se on ihmisten ympärillä. Sitten tuntuu, että olette silti ihan yksin. Kukaan ei puhu teille, kukaan ei ymmärrä teitä. Mutta siinä on ihmiset ympärillä ja tuntuu, että niitä ei vaan kiinnosta. Okei. Niillä voi olla omia syitä, omia murheita, että ne ei halua just sillä hetkellä miettiä. Mut miksi pitää koko ajan murehtia jostain? Eiks olisi paljon siistimpää, kun olisi niinku olla vaan oma itsensä koko ajan. Eikä koko ajan miettiä vaikka muiden mielipiteitä tai sitä, miten muut reagoi, miten siihen millainen sä oot. Jos sä päätät, että sä oot nyt tällainen, niin sä oot semmonen ja et välitä mitä muut sanoo, että hei lopeta toi. Vaan oot semmonen kuin jos niitä ne voi lähteä jonnekin muualle sitten. Ei se meinaa, että jos on erilainen, että se olisi jotenkin huono juttu. Toiset ihmiset pitää vaan oppia ymmärtää se, että kaikki ei ole samanlaisia. Kaikki ollaan erilaisia. Tavalla tai toisella. Mä oon hyvä esimerkki siitä. Musta ei saa koskaan samanlaista kuin jostain toisesta. Koska me ollaan kaikki vastakohtia, samanlaisia. Okei, samanlaisia. Ehkä joissain asioissa. Mut ei koskaan täysin samanlaisia missään. Ehkä joku sama mielipide voi löytyä. Se on totta. Sama ajatusmaailma. Se vasta onkin hienoa, kun löytyy sellaisia ihmisiä, joilla on sama ajatusmaailma. Mutta jos sellaisia ihmisiä ei löydy, joilla on sama ajatusmaailma, niin tuntuu, että on yksin. Mulla on tämmönen hieno toinen mun riimitys tai laulu, minkä mä haluaisin kans päästä toteuttamaan joku päivä. Sen nimi on Rakkauden voima. Se hetki, kun tajuat, että rakkaus on ollutkin koko ajan jo sulla. Se hetki, kun haluat hänet, sinun on taistella pitkä taistelu. Rakkauden voimalla voit päihittää kaiken. Rakkauden voimalla voit valloittaa sydämen. Kaiken se voi sulle antaa ja myöskin ottaa, joten muista rakkauden voimaa kunnioittaa. Se hetki, kun tajuatkin, että rakkaus voi viedä sulta jo sulle annetun. Se hetki, kun unohdat menneen ja muistat jälleen tärkeimmän neuvon. Elä hetkessä, nauti sun elämästä vielä kun sitä on jäljellä. Tee asioita, joista nautit ja jotka saa sut nauramaan. Muista olla niiden ihmisten seurassa, jotka sua rakastaa, jotka kunnioittaa sua ja haluaa olla sun vieressä vaikeinakin aikoina. Vielä muistat, että oot ihana ihminen ja näet paremman huomisen. Rakkauden voimalla voit päihittää kaiken. Rakkauden voimalla voit valloittaa sydämen. Kaiken se voi sulle antaa ja myöskin ottaa, joten muista rakkauden voimaa kunnioittaa. Tämmöisiä sanoja tällä kertaa. Joo, ne on yhdelle ihmiselle. Tuo on vähän henkilökohtainen, mutta mä uskon, että moni muukin ihminen pystyy samaistumaan noihin sanoihin. Niissä on paljon totta. En usko, että noita sanoja pystyy silleen kokonaan olla huomioimatta. Niissä on oikeasti paljon semmoista, mikä pätee melkein jokaisen ihmisen elämään. Jokainen meistä ihmisistä on oikeasti ihana jollain tapaa. Jokainen ihminen löytää jonkun, ketä ne pitää ihanana. Mutta on kyllä kans niitä, että on ärsyttäviä ihmisiä, ketä ei voi sietää sitä ei tippaakaan.
Mut semmoista se elämä on välillä. Nyt mulle ei taida tulla enempää. Tai voisiko ehkä sittenkin miettiä vielä yhtä asiaa. Miksi mulla on aurinkolasit päässä? Koska mua jännittää vähän se vielä. Tää vlogin tekeminen. Mut ehkä jossain vaiheessa mä en enää pidä näitä aurinkolaseja. Mut vielä toistaiseksi mulla on paljon helpommin puhua teille tai kameralle, kun mulla on nämä lasit päässä. Mut ehkä joku päivä vielä tulee semmonen hetki, kun mä en enää tarvi näitä aurinkolaseja. Ja sitten jos taas tykkäsitte videosta, tosta alhaalta löytyy noit peukkui ylös tai alaspäin, tykkäsit tai ette tykännyt. Ja sitten mulla löytyy kans mun Instagrami, mitä pääsee seuraamaan tosta alhaalta. Ja sitten mun blogia, mitä mä oon joskus kirjoitellut, niin voi käydä lukea kanssa. Se löytyy kans siitä alhaalta. Ja sitten jos tykkäsitte, voitte jakaa videoa. Olisi kiva, että muutkin pääsis näkemään ja kuulemaan, mitä asiaa mulla on ollut. Mut tää oli tällä kertaa tässä. Moi!